Tervetuloa tähän koulutukseen. Tämä on tämmöinen tunnin tiivis tietopaketti. Katsotaan, pysytäänkö tunnissa. On paljon asiaa ja erilaisia näkökulmia, mitä halutaan tuoda esille. Mutta toivottavasti lopussa myös pystytään jättämään niin kuin tilaa sille, että jos johonkin kysymykseen ei tullut vastausta, niin voitte myös siinä sitten kysyä. Ja meille voi myös laittaa jälkikäteen sähköpostia, jos joku jää mietityttää. Eli mä oon Sari Miettinen, toimin tulevaisuuden tutkimuskeskuksessa Turun yliopistossa, ja sitten meillä on tuolla Tiina. Moi, sanotko heippa? Moi, moi. Mä oon tuolta Oulun ammattikorkeakoulusta. Siellä työskentelen lehtorina. Ja meillä on ollut käynnissä tämmöinen Taimi-hanke, missä on koulutettu opettaja ja ohjaaja, ja päätettiin vielä tähän syksyyn ottaa tämmöiset tietoiskut tiiviisti aiheesta sukupuolen moninaisuus opetuksessa ohjauksessa, ja sitten toinen tietoisku käsittelee sitten sukupuolitietoista opetusta ja ohjausta. Eli sitten mennään vähän eteenpäin. Tässä teemat, mitä on luvattu käsitellä tämän koulutuksen aikana. Ja ei näistä sen enempää, vaan mennään suoraan aiheeseen. Eli tässä näkyviin lyhyesti se, että opetussuunnitelmathan tällä hetkellä enemmän tai vähemmän myöskin tuo esiin sitä, että pitäisi käsitellä teemoja, kuten sukupuolen moninaisuus, ja lisätä opiskelijoiden ja oppilaiden ymmärtämistä näistä asioista, ja myöskin samalla sitten tukea heidän omaa identiteetin kehittymistä. Ammatillisesta koulutuksesta, siitä mä eilen yritin vähän etsiskellä, mutta ei löydy samanlaista tämmöistä niin kuin ikään kuin tavoitteet tai arvot, tai en löytänyt, kun vaan ihan tämmöisen yleisen kuvauksen, missä puhutaan kasvusta sivistyneeksi ihmiseksi ja yhteiskunnan jäseneksi. Jos joku löytää jonkun tarkemman lähteen, missä puhuttaisiin myös näistä samoista asioista kuin boksissa ja lopsissa, niin saa ilmi antaa. Mä voin saman tien tähän sanoa sen, että ammatillisen koulutuksen OPSin puolella ei ole maininta esimerkiksi sukupuolen moninaisuudesta, mutta siitä on tehty sellainen huomio, että koska ammatillisen koulutuksen puolella sukupuolivähemmistöihin kuuluvat opiskelijat raportoi enemmän syrjivää kiusaamista, niin sitten että se huomio on, että todellakin niitä asioita olisi silti hyvä siellä käsitellä, vaikka sitten suoraan se opetussuunnitelma ei siihen ohjaakaan. No, tämä on mun mielestä myös kiinnostava huomio, että minkä takia ammatillisessa koulutuksen niin kuin yleisessä ohjeistuksessa ja niin kuin tässä määräyksissä ei puhuta näistä asioista, jos muissa meidän koulutuksen asteissa sitä puhutaan. Mutta sitten vielä asia syvemmälle. Eli otetaan tähän alkuun ihan sellaiset lyhyet niin kuin määrittelyt ja pohdinnat siitä, että no, mitä tämä sukupuolen moninaisuus voisi tarkoittaa, sukupuoli-identiteettien moninaisuus. Ja jollekin voi olla tuttuja, jollekin voi olla kertausta, mutta jotta kaikki pääsee niin kuin samalle viivalle siitä, mistä nämä seuraavat sitten esimerkit ja sisällöt nousee tai mitä ne käsittelee, niin otetaan lyhyet tämmöiset niin kuin kalvosulkeiset. Mutta ihan eka alku itse asiassa, tässähän me otammekin tämän videon. Eli katsotaan lyhyt minuutin video mesikissaniityn pohdinnoista omasta sukupuoli-identiteetistään ja lapsena nuorena olemisesta. Siinä mesi kertoi vähän omasta kaapista ulos tulemisestaan ja miten se meni, ja siinä oli niin kuin aika positiivinen kokemus. Mutta jotta näitä positiivisia kokemuksia saataisiin lisää, niin tarvitaan tietenkin lisää ymmärrystä ja lisää osaamista siinä niin kuin kohtaamista sekä oppilaiden että opettajien ja oppilaiden kesken. Lyhyesti sukupuolen moninaisuus. Eli näähän on historiallisesti muotoutuneita kulttuurisia asioita, että me sovitaan, että mitä me tarkoitetaan sukupuolella ja milläkin sukupuolella. Että on kumminkin ollut aikoja, jolloin esimerkiksi on ajatellut sukupuolia vain yksi, ja se on mies. Ja sitten siitä vähän semmoinen ei niin kehittynyt versio on sitten sellainen, mitä voidaan kutsua vaikka naissukupuoleksi. Eli tämmöinenkin aika esimerkiksi historiallisesti on ollut. Ja nyt me taas ajatellaan jollain tavalla, ja sitten taas tiede, tutkimus, tieto kehittyy, ja sitten me ajatellaan taas uudella tavalla. Eli nämä ei ole mitään semmoisia lukkoon lyötyjä asioita. Tutkimustieto on lisääntynyt hirveästi, ihmiset on saanut ääntä ja sanoja kokemuksilleen, mitä myötä se tulee myöskin näkyvämmäksi se, että sukupuoli on moninaisempi ilmiö kuin mitä ehkä moni ensivaikutelmalta ajattelee.
Sitten voidaan ihan ajatella tämmöisiä asioita, että kun kysytään, että no sukupuoli, mikä, no mistä näkökulmasta, mistä tarkastellaan, puhutaanko me vaikka juridisesta näkökulmasta, eli meillä on lakeja, joita on esimerkiksi sidottu siihen, että mikä ihmisen sukupuoli on. Tällä hetkellä ne on binäärisesti sidottu aika lailla mies-naissakselille, mutta myöskin tasa-arvolaissa siihen sisältyy myös sukupuolen niin kuin moninaisuus ja sukupuoli-identiteetti sen alle. Mutta esimerkiksi Suomessa henkilötunnuksesta ja nimestä voidaan päätellä sukupuolta. Kaikissa maissa näin ei ole. Nimetkin ovat sellaisia, että ajan saatossa ne on voinut olla eri sukupuolten käytössä. Siihen Tiina palaakin tuolla myöhemmin esityksessä. Sitten on ihan fyysisiä kehollisia asioita, anatomia, kromosomia, kromosomistoa, hormoneita, millainen keho meillä esimerkiksi on, millaisia piirteitä sillä on. Mutta sitten sosiaaliset ja kulttuuriset merkitykset, eli mikä meillä on toivottavaa, hyväksyttävää, mitä me mielletään, että tiettyyn meidän olettamaamme sukupuoleen kuuluvat ihmiset, niin että mitä me oletetaan, että millä ne käyttäytyy, toimii tai jopa niin kuin toivotaan. Ja joissakin tilanteissa se voi olla hyvinkin pakottavaa se toive. Ja sitten identiteetti, eli miten mä itse ymmärrän oman sukupuolen, miten mä koen, että mitä sukupuolta mä oon, millainen se mun sukupuolikokemus on, ja ilmaisu. Eli kaikkea tämmöistä voi olla, ja sitten oleellista mun mielestä olisi muistaa jotenkin se itsemäärittely, että ihminen itse niin kun on paras asiantuntija siitä, mikä se hänen kokemuksensa on, ja sitä kuuluisi kunnioittaa, että kukaan muu ei ikään kuin voi sanoa, että miltä susta oikeasti tuntuu tai miten sä koet elämässä, ja sehän ei koske vain sukupuolta, vaan muitakin asioita. Tähän vaan tämmöinen, me ei tehdä tämmöistä tehtävää, mutta ajatus siitä, että jos teiltä kysyttäisiin, teidän pitäisi niin kuin kertoa, että no miten te itse määrittelette, miksi te olette jotain sukupuolta, että missä se niin kuin sijaitsee, miten te niin kuin määrittelisitte sen, niin voisi esimerkiksi miettiä tätä kautta, että ajattelitteko te, että no totta kai se on ilmiselvä, että se näkyy kehosta tai kehon piirteistä, onko se sun mielessä, ajatuksissa, onko se siinä, miten sä toimit, tai onko se jossain muualla? Ja vastaus tähän on, että sehän ei ole missään näistä yksittäin, vaan se on niin kuin vähän kaikessa. Ja sen takia se niin kuin, on monimuotoinen ilmiö, mutta hirveän helposti me laitetaan se sille, että no sen voi tietää jostain kehollisista piirteistä tai siitä, että mitä ihmiset tekee tai miten ne niin kuin toimii. Sitten tulee nämä muutama termi, mikä käydään läpi tässä, eli voidaan puhua niin kuin sukupuolienemmistöstä, ja silloin käytetään usein termiä sissukupuolinen. Ehkä joku on tämän kuullutkin mediassa, se on yleistynyt tämän käyttö. Eli silloin esimerkiksi minä, kun mä olen nainen, mä koen, että mä olen nainen, mutta myös syntymässä määritelty naiseksi, mä olen ihan niin kuin ok sen asian kanssa, eli olen sissukupuolinen. Mulla ei ole niin kuin mitään ristiriitaa sen kanssa. Ja valtaosa ihmisistä on meidän maailmassa siis sukupuolisia, mutta se ei ole sen normaalimpaa kuin mikään muu, se on vaan niin kuin tavanomaisempaa tai yleisempää. Ja myös ajatellaan, että jos on siis sukupuolinen, niin silloin on myös monia tapoja ilmentää sitä omaa sukupuolta, että ei se tarkoita, että on juuri tietyllä tavalla sitten siis sukupuolinen. No sitten vähemmistöt. Eli ehkä tunnetun yleisin on transsukupuolisuus, transsukupuolinen ihminen, eli hän on sit eri mieltä sen kanssa, että hänet on syntymässä määritetty jonkin tiettyyn sukupuoleen, mutta hän ei koe olevansa sitä sukupuolta, hän ei ole sitä sukupuolta, ja siitä voi syntyä sukupuoliristiriita. Ja ehkä oleellista on se, että myös niin kuin tiedostaa, että se, että miten se transsukupuolisuus koetaan, minkälaista hoitoa tai tukea esimerkiksi tarvitsee, niin se on aina yksilöllistä. Transsukupuolisuus ei tarkoita sitä, että kaikki haluaa esimerkiksi lääketieteellisiä hoitoja tai leikkauksia, vaan joillekin voi riittää se, että pystyy elämään siinä niin kuin sukupuolessa tulla nähdyksi, sen sukupuolen edustajan aina kokee olevansa, ja että esimerkiksi nimi tai juurinen sukupuoli on korjattu. Ja se, että miksi me ei esimerkiksi tiedetä, että kuinka paljon tarkalleen ihmisiä, niin kuin transsukupuolisia ihmisiä on, niin on tietenkin, että ei meillä ole niin kuin sellaista rekisteriä, ja se, että siihen liittyy myös se, että kaikkihan ei välttämättä edes hakeudu niin kuin hoidon piiriin, milloin heistä voisi jäädä mitään sellaista niin kuin tilastoa.
muunsukupuolinen. Tämä on etenkin nuorten parissa mun mielestä yleistynyt viime vuosina, eli ei niin kuin ajatella, että ollaan jotain tiettyä sukupuolta tai että halutaan asettua tämmöiselle niin kuin kahden sukupuolen niin kuin binäärille, että on miehiä tai naisia, vaan niin kuin se voi vaihdella se kokemus, tai sä voit haluta mennä kokonaan ulkopuolelle tämmöisistä tiukoista kategorioista. Sukupuolikäsitys niin kuin hyppää kokonaan pois siitä mies-nainen jaosta. Ja samalla tavalla kuin, niin kuin transihmisillä, niin heillä voi olla myös niin kuin hyvin erilaiset tarpeet siihen, että minkälaista tukea tai hoitoa tai ylipäätänsä niin tarvitaan tai halutaan. Mutta ehkä huomiona meidän niin kuin hoitopolitiikasta sellainen, että muusukupuolisten on ollut vaikeampi päästä hoitoihin, saada niin kuin tarvittavaa tukea, koska myöskin meidän niin kuin transsukupuolisuuden hoitolinjassa on aika vahvasti sellainen käsitys, että sun pitää niin kuin haluaa olla mies tai nainen ja niiden hoitojen pitäisi niin kuin pyrkiä johonkin suuntaan. Eli se, että asettuu kategorian ulkopuolelle, niin se on ollut ehkä meidän yhteiskunnassa vähän niin kuin ongelmasta ainakin, niin kuin, jos ajatellaan niin kuin lääketieteen näkökulmasta, mutta tämäkin on mun mielestä muuttunut ja muuttumassa, ja hyvä niin. Sitten vielä tällainen asia, en tiedä kuinka monelle on tuttu termi intersukupuolinen. Eli meillä on myös ihmisiä, jotka jo ihan syntymässä, heistä ei voida yksiselitteisesti määritellä, että mitä sukupuolta he on, niin kuin tällä mies-nainen akselilla. Sitten hän voisi olla, ehkä en tiedä olisiko kätevää, jos pystyttäisiin sanoa, että okei, hän on muun sukupuolen tai menee kategorian ulkopuolelle, tai että meillä olisi kolmas sukupuolikäsite tai muuta. Mutta joka tapauksessa ei tästä yritetään niin kuin laittaa jompaa kumpaa kategoriaa, koska meidän yhteiskunta toimii niin, että joku ruksi johonkin laatikkoon pitäisi niin kuin saada. Mutta tämä niin kuin kertoo ehkä siitä, että jo ihmisessä ihan lähtökohtaisesti meissä on tosi paljon vaihtelua sen suhteen, että miten niin kuin meidän fyysiset piirteet on sukupuolien ja kromosomisto. Esimerkiksi mä en tiedä, onko mulla naistyypillinen kromosomisto vai ei, koska ei sitä koskaan testattu. Ihan yhtä hyvinhän mulla voisi olla vaikka joku sellainen niin kuin, kromosomisto, joka niin kuin pistäisikin mut intersukupuoliseen kategoriaan, mutta tätä ei ole koskaan selvitetty. Ja on paljon intersukupuolisia, joille se asia ei välttämättä tule ilmi missään muussa vaiheessa elämää kuin silloin, jos vaikka joutuu jonkin lääketieteelliseen toimenpiteeseen tai asiaa ryhdytään jostain muusta syystä selvittämään. Mutta eli lähtökohtaisesti on ihmisiä olemassa, jotka ei kulahda kahteen kategoriaan niin kuin, ihan jo niin kuin fyysisesti, biologisesti. Ja sitten vielä heillä voi olla se oma sukupuolikokemus eri. Eli se voi olla sitten muun sukupuolinen, siis sukupuolinen, transsukupuolinen, ihan mitä vaan. Ja tähän liittyy ehkä semmoinen aika räikeä ihmisoikeusasia myöskin, että lääketieteessä on pyritty ns. Korjaamaan näitä intersukupuolisia lapsia sillä tavalla, että heihin on kohdistettu ihan kosmeettisiakin kirurgisia toimenpiteitä, jotta ikään kuin päästäisiin tähän, että voidaan tunnistaa, että onko hän nyt niin kuin tyttö vai poika, mikä on todella jännittävää, että ne ihmiset, jotka kokee, että tarvitsisi tällaisia hoitoja, niin niiden on hirveän vaikea saada sitä, mutta sitten taas pieniä lapsia voidaan leikata ilman niin kuin jopa vanhempien, no ei nyt ehkä nykyään ilman vanhempien lupaa, mutta ilman sen lapsen suostumusta, niin kuin vaan sen takia, että heidät saadaan jotenkin tungettua siihen kategoriaan, mikä meidän yhteiskunta niin kuin ymmärtää. Tämmöinen niin kuin huomio. Ja sitten oleellista näissä termeissä, joita on paljon lisää, tuossa oli linkkejä sivustoille, josta löytyy niin kuin lisää termistöä, niin ei ole se, että mä muistan, mikä se oikea termi on, vaan että kohtaa sen nuoren tai oppilaan tai ihmisen tai kuka siinä nyt onkaan. Ensinnäkin, että haluaako se ihminen keskustella asiasta, ja jos niin, millä tavalla? Millä tavalla hän haluaa esimerkiksi itse itsensä määritellä? Koska myöskään kaikki transsukupuoliset ei välttämättä halua tuoda esiin sitä transsukupuolisuutta. He voi kokea, että he haluaa, että he on niin kuin miehiä tai naisia esimerkiksi, eikä transmiehiä tai transnaisia. Eli sillä niin kuin sensitiivisesti tiedustellaan, että halutaanko asiasta keskustella, ja jos niin, miten? Tässä esimerkkejä myös mesi tuossa meillä esiintyikin, mutta että meillä on niin kuin ulkomailla kotimaassa eri ikäisiä, eri lailla tunnettuja henkilöitä, jotka kuuluu sukupuolivähemmistöön.
Ja hyvä, että on tullut yhä enemmän niin kuin esimerkkejä mediankin kautta ja myös positiivisessa niin kuin yhteydessä, jotta niin kuin nähdään, että kuinka moninaista se on. Se on ihan yhtä moninaista kuin elämä nyt yleensäkin, että pystyttäisiin laajentamaan sellaista, ettei niin kuin ajateltaisi, että on niin kuin joku tietty stereotypia tai kategoria, että me voitaisiin jotenkin tietää ja tunnistaa, millainen on vaikka sukupuolivähemmistöön kuuluva henkilö. Ei sitä voi mitenkään välttämättä niin kuin tunnistaa tai nähdä ulospäin. Sitten vielä lopuksi, tästä ei puhuta tänään tämän enempään, mutta muistetaan, että sukupuoli on se, niin kuin, miten koen sukupuoli, miten mä ilmenän sitä. Ja sitten seksuaalisuus on eri asia, eli kenestä mä oon kiinnostunut. Ja sä voit olla mitä sukupuolta vaan, ja sitten se sun seksuaalisen, romanttisen kiinnostuksen kohde voi olla ihan mitä sukupuolta vaan. Eli näin, niin kuin, näin ei ole sama asia. Joissakin koulutuksissa havaitsee, että ihmisen saattaa mennä sukupuoli ja seksuaalisuus sekaisin. Että esimerkiksi kun puhutaan sukupuolivähemmistöistä, niin sitten ihmistä alkaa puhua homoseksuaalisuudesta, joka siis ei ole sukupuoli, vaan se on seksuaalisuus. Eli tämmöinen tärkeä havainto tähän. Ja miksi tämmöiset koulutukset on tärkeitä? Just aamulla luin Kalevasta, että on väitös tulossa just tästä teemasta, että tarvitaan lisää tietoa ja koulutusta näistä teemoista, että terveydenhuollossa ja opetuksessa ei ole riittävästi vielä ymmärrystä ja osaamista sukupuolivähemmistöjen kohtaamisesta. Ja noin 3% yläasteikäisistä lukio- ja ammattikouluikäisistä nuorista niin on ilmoittanut kuuluvansa sukupuolivähemmistöön. Eli heitä on siellä oppilaiden joukossa, ja vaikka niitä oppilaita ei olisi, niin heillä voi olla ystäväpiirissä tai läheisissä ihmisiä, jotka kuuluvat sukupuolivähemmistöön. Eli aina pitää mielessä, että kun puhutaan näistä asioista, niin siellä kuulijakunnassa voi olla ihmisiä, joita se koskee henkilökohtaisesti, tai heillä voi olla lähipiirissä ihmisiä, joita se koskee henkilökohtaisesti. Ja just, että opettajat toisaalta pääsisivät niin kuin samalle levelille, jolloin nuorille tulisi sellainen olo, että me voin puhua näistä asioista, että on ihminen niin kuin tietää, että mistä on kyse, ja se ei esimerkiksi tuomitse, vaan on niin kuin ihan avoimesti kiinnostunut siitä, että mitä mä haluan kertoa. Ja tässä tämmöinen niin kuin negatiivissävytteisempi idea siitä, että tämmöisen ison kyselyn perusteella se, että on tehnyt tämmöisen koonin, eli se, että sä kuulut sukupuolivähemmistöön tai seksuaalivähemmistöön, niin se lisää niin kuin nuorten kokemusta siitä, että halutaan keskeyttää opinnot tai vaihtaa oppilaitosta. Eli on aika tärkeää sitten niin kuin pitää tämä mielessä, että miksi on hyvä luoda sellainen ympäristö, että kaikki kokee, että he voi kuulua siihen oppilaitokseen. Ja tässä vielä tämmöinen, että kuinka turvalliseksi sukupuolivähemmistöön kuuluvat tuntevat sen oppimisympäristön. Ja AMIS-barometrista on tällainen tieto, että vain 35% näistä vähemmistöön kuuluvista tai jotka ei kerro, mihin he kuuluvat, niin tuntee olonsa turvalliseksi. Että jos miettii tätä, niin se on aika pieni määrä. Ja loput heistä kokee olonsa turvattomaksi siinä opiskeluympäristössä. Sitten, ylitinkö jo aikani? En ehkä ihan, mutta sitten ojennan vuoron Tiinalle ja lopetan jakamisen. Nyt siis katsaus siihen, että miten ylipäänsä kannattaisi sitten käsitellä sukupuolen moninaisuutta lasten ja nuorten kanssa. Näkökulma on enemmän tälleen perusopetuksen ja toisen asteen, mutta samat asiat tietenkin pätee vaikka korkeakoulupuolellakin minun nähdäkseni. Ja ylipäänsä siitä, että miksi se sukupuolen moninaisuuden käsittely on tärkeää, niin liittyy paljon noihin Sarin mainitsemiin asioihin, mutta myös sitten tähän, että tässä oikealla näkyy tällaisen transmiehen kokemus omasta nuoruudestaan, joka on tuossa syrjintäselvitys 2010, niin siitä napattu. Ja hän kertoo tässä kokemuksessa siitä, että hän oli nuorempana ihan sekaisin siitä, että mitä hän on ja miksi hän on. Ja tämä taas sitten hänen mukaansa heijastui siihen, että hänellä oli hyvin vaikeat nuoruusvuodet ja josta seurasi niin kuin masennusta ja hän koki paljon kiusaamista ja,
ja niitä vuosia leimasi tämmöinen kuulumattomuuden tunne, niin mä ajattelisin, että se ylipäänsä, että me käsitellään sukupuolen moninaisuutta, niin olisi niin kuin, pyrkisi ehkäisemään sitä, että tällaisia kokemuksia ei syntyisi. Eli se, että me nostetaan asiaa aktiivisesti esille, niin se tekee sen ilmiön näkyväksi ja se mahdollistaa sen, että sellaiset ihmiset, joita se asia henkilökohtaisesti koskettaa, niin he pystyvät tuntemaan kuuluvuutta, he saa välineitä siihen, että he pystyvät hahmottamaan juuri näitä mitä on ja miksi kysymyksiä, eli identifioitumaan johonkin asiaan. Mutta sitten toisaalta se käsittely niin normalisoi sitä ilmiötä ja lisää siitä tietoa. Ja nämä kaikki yhdessä pyrkii sitten siihen, että pystyttäisiin tekemään oppilaitoksista mahdollisimman turvalliset ympäristöt kaikille, mutta sitten toisaalta, että pystyttäisiin madaltamaan sitä kynnystä puhua asiasta, koska monille lapsille ja nuorille tämä on todella herkkä asia, ja ei he välttämättä halua siitä lähteä niin kuin opettajille keskustelemaan tai kellekään opetushenkilöstöön kuuluvalle. Mutta se, että me yleisellä tasolla puhutaan asiasta, niin madaltaa sitä kynnystä sitten omalla laillaan. Ja tämä on kiinnostava tämä tutkimus siitä, että se, että sitä sukupuolen moninaisuutta käsitellään erilaisissa oppiaineissa ja ylipäänsä oppilaitoksissa yleisellä tasolla, niin se lisää kaikkien oppilaiden turvallisuuden tunnetta. Eli ei pelkästään sukupuolivähemmistöön kuuluvien oppilaiden turvallisuuden tunnetta, vaan ihan kaikkien, siis sukupuolisten oppilaiden myös. Koska se normalisoi sitä asiaa ja sitten se vähentää samalla, kun me tiedetään, että tämmöinen syrjivä kiusaaminen ja kiusaaminen ylipäänsä niin kohdistuu helposti sellaisiin asioihin, jotka koetaan ikään kuin epänormaaleiksi. Niin kun me keskustellaan ja käsitellään jotakin asiaa, niin se normalisoi sitä asiaa ja vie ikään niin kuin voiman siltä kiusaamispotentiaalilta ja vähentää sitten häirintää. Ja ihan yleinen pohja tälle moninaisuuden käsittelylle on ensinnäkin se, että vältetään sukupuolittavia sanoja, kun niille ei ole selkeää tarvetta. Et sillä lailla me luodaan sitä maailmaa, missä huomioidaan koko ajan se, että ketään ei suljeta pois. Koska jos puhutaan ainoastaan äideistä, isistä, tytöistä ja pojista, niin sitten me aina on niitä ihmisiä, jotka ei sovi just näihin kategorioihin. Ja he niin kuin kokee aina sitä semmoisena pieninä niin kuin kasaantuvina asioina, että taas heidät jätettiin sen ulkopuolelle. Niin mä rohkaisen ensimmäisenä tämmöisen käytännön vinkkinä niin kaikkia harjoittelemaan tällaisten, niin kuin, tällaista sukupuolitietoista kielenkäyttöä. Tien omasta kokemuksesta sen, että tässä voi niin kuin alussa tulla tehdeeksi virheitä ja se ei niin kuin automatisoidu heti, mutta kun sitä opettelee harjoittelemaan kaikissa tilanteissa, ei niin kuin ihan läheistensä kanssa, ja semmoisessa tilanteessa, missä ajattelet, että no ei tälle nyt välttämättä olisi just nyt tarvetta, niin se alkaa automatisoitumaan, ja kun te olette sitten oppilaitoksessa ja opetuksen konteksteissa, niin sitten se tuleekin ihan rutiinilla jo, että puhutaan niin kuin vaan lapsista ja nuorista, ja puhutaan vaikka siitä, että sen sijaan, että käytettäisiin noita molemmat kummatkin ja vastakkaiset sukupuolet, jotka viittaa tämmöiseen binääriseen jakoon, niin puhut sitten kaikista sukupuolista, eri sukupuolista ja kaikista ihmisistä. Mutta sen lisäksi, että pyritään hakemaan sitä niinku tämmöistä niinku neutraalia pohjatasoa, niin olisi todella, todella tärkeää, että me tuotaisiin aktiivisesti esille sitä moninaisuutta kaikessa opetuksessa. Mä juttelin ammatillisen opettajan kanssa, joka työskentelee catering-alalla. Hän kertoi mulle, että hän siis aina kun tulee puhetta miehistä tai naisista, niin hän tuo myös esimerkiksi, että niin, että muun sukupuoliset ja sitten silleen, että hän vaan niin kuin nostaa sen terminä esiin. Ja hän on huomannut, että sen seurauksena ne opiskelijat on uskaltanut tulla puhumaan hänelle heidän omasta sukupuoli-identiteetistään, koska hän on jo ikään kuin avannut sen pelin ja hän on niin kuin tuonut esiin, että hei, että nämä on minulle ihan niin kuin tavallinen asia ja minä tiedän näistä asioista, että vähän niin kuin tervetuloa ovet avoimiksi. Eli aina kun me puhutaan miehistä, naisista tai sukupuolesta ylipäänsä, niin silloin on luontevaa ottaa tuo moninaisuus myös puheeksi.
Sitten se on tietenkin hyvä huomioida, että riippuen nyt, että minkä ikäisten ja millaisella kokemus- ja tietotaustalla toimivien oppilaiden kanssa ollaan tekemisissä, niin voi olla myös tarpeen avata asioita. Eli esimerkiksi ei välttämättä ole hyödyllistä, vaan mainita ohimennen, että on sitten poikia, joilla on kuukautiset, ilman että on myös valmistautunut kertomaan ja selittämään, että miksi näin on. Koska silloin me tullaan myös opettaneeksi siitä sukupuolen moninaisuudesta ja lisäämään sitä tietoa. Sitten näiden asioiden käsittely pitäisi oikeastaan olla aina tämmöistä säännöllistä ja systemaattista. Eli ei vain silloin, kun se aihe nousee pinnalle tai on tilanne päällä. Eli ei vain siinä vaiheessa, jos ajatellaan, että sulla on luokka tai opiskeluryhmä, niin vasta siinä vaiheessa, kun sä saat tietää, että joku näistä lapsista tai nuorista kuuluu sukupuolivähemmistöön. Vaan parempi olisi tehdä sitä silloin ennaltaehkäisevästi, jolloin se vaikutus siihen esimerkiksi syrjivän kiusaamisen vähentämiseen on niin kuin huomattavasti isompi. Ja tätä voi tehdä sillä lailla, että integroi sitä käsittelyä osaksi opetusta erilaisten materiaalien ja esimerkkien kautta, järjestää teemapäiviä tai yhteistyötä eri tahojen kanssa, esimerkiksi Setan kouluvierailijoiden kanssa. Mutta itse ainakin tiedän sen ja tunnustan sen, niin kuin ne realiteetit, että opettajan arki on todella kiireistä. Ja ei ole niin kuin realistista ajatella, että aikaa, sitä työaikaa pystyisi käyttämään siihen, että luo vaikka omia opetusmateriaaleja. Tai sitten, että käyttäisi paljon aikaa siihen, että etsisi ylipäänsä käyttöönsä valmiita opetusmateriaaleja, jota niitäkin on paljon. Vaan mä ajattelisin, että hyödyllisintä, mitä voi tehdä tässä vaiheessa, on se, että hyväksyy sen faktan, että opetusmateriaalit ei tällä hetkellä tue sukupuolen moninaisuuden käsittelyä. Ja sitten ottaa itse esiin niitä tilanteita, joissa sitä voi niin kuin sitä asiaa käsitellä. Eli opettelee hoksaamaan aina niitä kohtia. Ja mä tuon tässä esimerkin, kun on tänä syksynä tuolla alakoulun puolella opettanut, niin nelosluokkalaisista. Ja sen takia oikeastaan nelosluokkalaiset on mun mielestä tässä hedelmällinen näkökulma, koska monesti kuulee mietittävän, että no minkä ikäiset tästä voi oikein ja minkä ikäiset niin kuin lapset ja nuoret on tarpeeksi vanhoja siihen, että heidän kanssaan voisi käsitellä niitä asioita. Ja itse ajattelen, että mitä nuorempana aloittaa, niin sen parempi. Et yleensä lapset on huomattavasti avoimempia näille asioille kuin välttämättä sitten nuoremmat. Mutta mulla oli tosiaan pidin tällaisen yhteiskuntaopin tunnin nelosille. Ja oppikirjan luvuaiheena oli näinkin kiinnostava teema kuin henkilötunnus, henkilöllisyystodistukset ja väestörekisterit. Ja siinä ei siis niin kuin sukupuolen moninaisuus ei todellakaan ollut tässä teemassa millään lailla läsnä. Mut me katsottiin yhdessä niiden nelosten kanssa tällainen videomateriaali siitä oppikirjasta, jossa kerrottiin, että henkilötunnuksesta voi päätellä ihmisen sukupuolen niin kuin tästä ja tästä kohdasta. Niin sitten mä niin kuin pysähdyin siihen. Sen videon jälkeen me keskusteltiin ylipäänsä henkilötunnuksista. Sitten mä nostin myös esille sen, että kaikkien sukupuolta ei välttämättä niin kuin pystytä päättelemään, koska se ei vastaa niitä henkilötunnuksissa näkyviä asioita. Eli selitin sen oppilaille, ja sitten me pohdittiin vielä yhdessä niitä heidän kanssa, että millaisia ongelmia se voi aiheuttaa ihmiselle, mikäli näin on. Ja neloset oli todella, todella nohevia niin kuin hoksaamaan heti, että no voi tulla vaikka epämukava fiilis siitä, tai sitten joku ei usko, että se on sun henkilötunnus oikeasti. Ja tämmöisiä asioita keskusteltiin. Eli he oli siis semmoinen nelosluokka, joka ei niin kuin aiemmin kauheasti näistä asioista keskustellut, mutta he pääsi heti niin kuin tosi hyvin siihen teemaan mukaan. Sitten me myös jatkettiin sillä lailla sitä, että katsottiin vähän noita Digi- ja väestötietoviraston verkkopalvelusta, niin siellä olevasta nimipalvelusta nimitilastoja. Ja sitä, kun siinähän on merkattu sille binäärisesti jakaantuminen sukupuolen mukaan, niin kuin tuolla alhaalta näette, niin sekin oli niin kuin monille oppilaille semmoinen, että hei, miten voi mun nimi olla semmoinen, poika sanoi sieltä, miten mun nimi voi olla tuolla naisten kohdalla. Niin sitten mä hyödynsin myös niin kuin sen hetken, että keskustellaan siitä, että miksi näin voi olla ja mikä tähän voi vaikuttaa.
Ja sitten me vielä tehtiin silleen, että me etittiin nimipalvelusta yhdessä esimerkkejä semmoisista nimistä, joita löytyi sitten tasaisesti tilastojen molemmin puolin. Ja keskusteltiin siinä myös siitä, että sitten joskus joillekin voi tulla vaikka tarve niin kuin myöhemmällä iällä valita itselleen joku toinen nimi. Ja sitten voi olla myös sellainen tarve, että haluaa jonkun semmoisen nimen, josta sitä vaikka sukupuolta ei voi selkeästi päätellä. Eli tässä tämmöinen niin kuin käytännön esimerkki. Ja mä rohkaisisin kaikkia silleen, jotka tekee opetustyötä, niin että aina kun se asia jollakin lailla, se sukupuoli tai mies- ja naisasia, tytöt ja pojat tulee niin kuin esille, niin sen voi nostaa niin kuin esille siinä ihan hyvin ja ihan minkä ikäisten kanssa tahansa. Ja monesti kuulen myös tätä ja tiedän, että myös on tullut joillekin kollegoilleni negatiivista palautetta huoltajilta siitä asiasta, että on niin kuin sanottu, että minun lapseni pää on nyt ihan pyörällä näistä hommista ja että minä en halua, että näitä asioita käsitellään minun lapseni kanssa, niin näissä tilanteissa minusta niin kuin paras on se vetoaminen opetussuunnitelmaan. Et esimerkiksi, niin kuin katsottiin, Sari esitteli, niin perusopetuksen ja lukion puolella niin opetussuunnitelma mainitsee, että sukupuolen moninaisuutta pitää käsitellä siellä. Ja sitten mä ajattelisin myös sen, että tämmöinen niin kuin käsittely, normikäsittely opetuksen arjessa ja muiden asioiden joukossa, niin se herättää huoltajissa paljon vähemmän tämmöistä tarvetta kritiikkiin kuin tämmöiset yksittäiset teemapäivät. Et esimerkiksi jos halutaan järjestää setän kanssa joku teemapäivä, josta ilmoitetaan kotiin, niin sitä saattaa tulla huomattavasti enemmän kritiikkiä kuin taas sitten siitä, että no näitä asioita nyt vaan, nämä asiat vaan nousi esille sitten yhteiskuntaopin tunnilla. Ja sitten tämmöisenä viimeisenä asiana tähän sukupuolen moninaisuuden käsittelyyn, niin semmoinen, että on aina hyvä puhua sillä olettamuksella, että paikalla on joku, jota asia henkilökohtaisesti koskettaa. Että vaikka sä et itse tietäisi, että siellä sun opiskelijaporukan joukossa olisi joku lapsi tai nuori, jolle tämä on niinku henkilökohtainen kokemus, niin voi silti olla, että siellä on joku, jota nämä asiat juuri sillä hetkellä mietityttää. Tai sitten hänen lähipiiriinsä voi kuulua joku, hänen perheessään voi olla joku. Niin on aina hyvä ajatus puhua, niin kuin mielikuvitella sillä, että kun sä oot tilanteessa ja puhut näistä asioista, niin ajatella, että no täällä on joku, jota tämä koskettaa. Niin silloin ei tule vahingossakaan tehneeksi semmoista, että puhuu silleen ulossulkevasti niistä, joille vähän erilaisista kuin me, joille tämä asia on niin kuin ajankohtainen. No sitten siirrytäänpä tämmöisiin erilaisiin toimintatapoihin, millä me voitaisiin tukea suoraan näitä sukupuolivähemmistöön kuuluvia lapsia ja nuoria oppilaitoksen arjessa. Niin kuin Sari tuossa sanoi, niin oleellista on se itsemääräämisoikeuden kunnioittaminen. Ja ajattelisin, että kun tämä on niin herkkä asia monille, niin jos lapsi tai nuori tulee jollekin aikuiselle siitä kokemuksestaan kertomaan, niin hän todennäköisesti häntä vähän jännittää se, mikä se reaktio on, ja hän itsekään ei ole siitä vielä varma, niin silloin meidän pitäisi niin kuin olla kiitollisia siitä, että meille tullaan tästä asiasta kertomaan ja niin kuin ottaa tämä semmoisena oikeana asiana, eikä lähteä silleen mitätöimään sitä toppuuttelemalla ja puhumalla vaikka niin kuin ohimenevistä nuoruuden vaiheista, niin kuin valitettavasti tässä syrjintäselvityksen kokemuksessa oli käynyt. Koska nyt on tänä vuonnakin tullut tämmöisiä tuoreita tutkimuksia, jotka vahvistaa sen, että kokemus sukupuolesta on usein pysyvä. Eli se lapsen sisäinen kokemus omasta sukupuolesta alkaa kehittyä 2-4 vuoden iässä. Ja monesti kuulee semmoisia huolia ja murheita kasvatuspuolella siitä, että voidaanko me lähteä niin kuin mukaan tällaisiin, että jos se onkin vaan ohimenevä vaihe, että entä jos me tullaan vahvistaneeksi sitä jotenkin väärällä lailla, että miten voi niin pieni jo tietää. Mutta näistä tuoreista tutkimuksista on selvinnyt se, että tämmöisessä hollantilaistutkimuksessa niin 98% niistä,
jotka oli nuoruudessa aloittanut sukupuolen vahvistamishoidot, niin oli jatkanut niitä hoitoja myös aikuisena. Ja tässä toisessa tutkimuksessa niin oli seurattu 5 vuoden ajan 3-12-vuotiaita lapsia, jotka identifioitui trans- tai muunsukupuolisiksi. Ja sen 5 vuoden päästä heiltä oli edelleen kysytty sitä uudestaan, että mikä on se sukupuoli-identiteetti, niin he edelleen kokivat, 97,5% heistä edelleen koki, että kyllä, tämä on se minun sukupuoli-identiteettini. Eli aika vahvaa näyttöä näissä tutkimuksissa on nyt siitä, että kyseessä ei ole vain ohimenevä vaihe. Ja tästä tietenkin seuraa se, että me ei kasvatuksella voida vaikuttaa siihen lapsen sukupuoli-identiteettiin, mikä tietenkin myös näkyy siinä, että myös sellaisessa perheessä, jossa vahvasti pyritään ikään kuin kasvattamaan sissukupuolisia lapsia, niin myös siellä perheissä kasvaa muun sukupuolisia ja transsukupuolisia lapsia. Mutta sen sijaan, mitä me kasvatuksella voidaan tehdä ja meidän tulisi tehdä, on tukea lasta ja nuorta sen hänen identiteettityössään ja tukea häntä siinä, että miten hän kokee sukupuolensa. Että se ei, siitä ei muodostuisi hänelle semmoinen niinku negatiivinen asia ja ristiriitoja ja epämukavuutta aiheuttava asia. No sitten käytännön puoliin, niin yksi tämmöinen selkeä tapa tukea lapsia ja nuoria on käyttää sitä, jos hän on itse valinnut itselleen jonkun nimen, joka paremmin vastaa hänen sukupuolikokemustaan, niin se, että käytetään sitä nimeä. Että tämän nimen käyttäminen yhdessä tutkimuksessa niin on vähentänyt trans- ja muunsukupuolisten nuorten alttiutta masennukseen, itsemurha-ajatuksiin ja itsemurhayrityksiin. Eli näin pienellä tavalla me voidaan osoittaa se meidän tuki ja vähentää just näitä inhottavia negatiivisia asioita, jotka on niin monesti läsnä sukupuolivähemmistöihin kuuluvilla lapsilla ja nuorilla. Eli käytetään sitä nimeä, jota ihminen itse käyttää, koska se viestii sen nimen käyttäminen siitä, että me otetaan sun sukupuoli-identiteetti todesta. Ja tässä on myös tietenkin hyvä huomioida se, että niiden vanhojen nimien kysyminen tai mainitseminen ilman sen ihmisen omaa aloitetta niin on niin kuin ehdoton tämmöinen ei. Mutta tietenkin myös, että ollaan inhimillisiä itseämme kohtaan, että välillähän se vanha nimi voi lipsahtaa vahingossa, jos ollaan sitä totuttu vuosia ajan käyttämään, niin silloin on oleellista, että pyydetään anteeksi sitä ja kerrotaan, että hei, se oli vahinko, ettei vaan käy sillä lailla, että herkässä iässä olevalle ihmiselle tulee sellainen olo, että tahallaan pyrittiin mitätöimään sitä hänen sukupuolikokemustaan. Ja sitten myös on hyvä asia niin kuin oppilaitoksen arjessakin niin korjata, jos kuulee muiden käyttävästä vanhaa nimeä. Sitten tähän liittyy monesti tämmöisiin oppilaitoksen ehkä jäykkiinkin järjestelmiin. Niin nämä asiat, nimi- ja sukupuolimerkinnät, on hyvä huomioida myös siellä. Mutta tärkeintä näissä olisi se, että keskustella aina sen lapsen ja nuoren kanssa siitä, että miten hän haluaa, että ne nimi ja sukupuoli ilmenee siellä tietojärjestelmissä, kuten Vilmassa tai Pepissä tai mikä teillä nyt sattuukin olemaan käytössä. Eli ei lähdetä päättämään kenenkään puolesta. Et voi olla, että se nimi halutaan myös vaihtaa sinne järjestelmiin. Tai sitten voi olla, on myös kuullut siitä, että joissakin järjestelmissä on tämmöisiä omasta mielestäni aika vanha-aikaiselta kuulostavia sukupuolittavia kuvakkeita, joista toivoisin, että päästäisiin kokonaan eroon. Mutta voi olla vaikka tarvetta, että muun sukupuolinen oppilas, niin että hänen kanssa keskustellaan siitä, että minkälaisen kuvakkeen hän haluaisi omalle kohdalleen. Ja miettiä, että onko sen kuvakkeen vaihtaminen ylipäänsä mahdollista. Tämä on myös hyvä huomioida, että tutkintotodistuksiin, niin toi nimi- ja sukupuolimerkinnät, niin ne voidaan muuttaa jälkikäteen. Eli jos tekee töitä nuorten kanssa, joita tämä asia mietityttää, jotka on vaikka sukupuolen vahvistamishoidoissa siinä prosessissa kesken, niin he tietää sen, että opetushallituskin on antanut tällaisen määräyksen siitä, että ne voidaan muuttaa jälkikäteen, ettei sitten tarvitse miettiä sitä, että joutuu vaikka joskus työn haussa
tulevaisuudessa myöhemmin niin kipuilemaan sen kanssa, että näissä nyt on väärät merkinnät siihen suhteeseen, että mikä se tämänhetkinen tilanne on. No sitten on tämmöinen monesti valitettavan ikuisuusaihe, joka, niin kuin, että kaikilla pitäisi olla mahdollisuus käyttää oppilaitoksissa olevia vessoja ja suihkuja turvallisesti ja ilman pelkoa häirinnästä, niin tämä on niin kuin, mua henkilökohtaisesti hyvin turhauttava, koska minusta tämän ei pitäisi olla meidän yksittäisten kasvattajien asia laisinkaan, vaan tämähän pitäisi jonkun niin kuin huomioida arkkitehtuuritasolla ja silloin, kun tiloja rakennetaan. Mutta valitettavasti se fakta on, että tällä hetkellä on tosi paljon sellaisia oppilaitoksia, joissa on binäärijaoteltuja vessoja ja pukeutumistiloja. Ja monet sukupuolivähemmistöön kuuluvat voi sitten vältellä niiden käyttämistä häirinnän ja väärin sukupuolittamisen pelossa. Ja jokainen meistä voi ajatella niin kuin omalla kohdalla, että miten se vaikuttaisi vaikka keskittymiseen, opiskeluun, se, että välttelet vessan käyttöä kokonaisen koulupäivän ajan. No, mitä yksittäinen opettaja voi sille asialle sitten tehdä? Niin tälle ennaltaehkäisevästä näkökulmasta kannattaa jo toimia, eli jos toimit semmoisessa oppilaitoksessa, missä ei ole tällaisia NS-uniseks-vessoja, kaikille sukupuolille sopivia vessoja niin, tai suihkuja, niin vie asiaa eteenpäin sinne oppilaitoksen johdolle. Se pitäisi olla heidän niin kuin asiansa. Mutta sitten, koska byrokratian rattaa toimii hitaasti ja tilaratkaisulla voi olla hankala välillä tehdä jotakin, niin voin kertoa, että itse olen vanhassa työpaikassani tehnyt sillä lailla, että olen ihan itse askarrellut tämmöisiin yksittäisiin vessoihin kaikille niin kuin sukupuolille sopivat kyltit, eli ihan perinteiset WC-kyltit, ja kiinnittänyt ne niihin vessoihin. Ja koskaan en saanut asiasta palautetta, enkä tiedä, ovatko ne kyltit siellä vielä. Mutta sen jälkeen, kun minä vaan ne lätkäsin sinne, niin kaikki alkoivat iloisesti käyttämään niitä vessoja. Eli vähän tämmöiseen kevyen kansalaisaktivismiin voin niin kuin teitä kaikkia kannustaa. Ja tosiaan tuohon, niin kuin, että siis riittää ihan kirjoittaa kaksi kirjainta WC, ei tarvitse edes miettiä, että mitä kaikkia niin kuin symboleja ja muita sinne pitäisi ripustella, vaan ihan WC, niin yleensä ihmiset tietää, mikä sen funktio on. Kyllä. Ja sitten tietenkin on hyvä ohjeistaa kaikkia oppilaita siitä, että miten he voi vaihtaa vaatteita omassa rauhassa. Eli ylipäänsä se voi koskea ihan kaikkia. Eli voi antaa vaikka tämmöisiä näin, että meillä nyt ei ole pukeutumistiloja kuin tyttöjen ja poikien suihkuja, mutta että voi myös vaihtaa vaatteita tuolla vaikka vessan puolella. Mutta tärkeintä on taas keskustella oppilaan kanssa hänen tarpeistaan siitä, miten hän toivoisi asian järjestettävän. Ja sitten miettiä sen oppilaan kanssa, että miten voitaisiin tehdä vaikka, että voiko liikuntatunnilta päästä käymään suihkussa ennen muita tai miettiä muita vaihtoehtoisia tapoja. Sukupuolijaotteluiden välttäminen kaikessa opetuksessa on myös niin kuin todella hyvä, koska ne on harvoin tarpeellisia tai perusteltuja. Ne pakottaa vaikka muun ja intersukupuoliset oppilaat tekemään valintoja, jotka sitten kuormittaa heitä ja mahdollisesti aiheuttaa tämmöistä kouluahdistusta. Niin tähän on kerätty pari tämmöistä perinteistä esimerkkiä siitä, mitä saatetaan tehdä. Eli sen sijaan, että jaotellaan vaikka liikunnan opetustyttöjen ja poikien mukaan, niin kannattaa jaotella se mieluummin kiinnostuksen kohteiden tai kilpailuhalukkuuden mukaan, jos sellaista jaottelutarvetta ylipäänsä on. Monesti sanotaan, että kun pojat haluaa pelata niin rajusti ja tytöt pelkää palloa, niin silloin voi itse on tehnyt liikunnan opetuksen sille, että olen kysynyt oppilailta, että no millä niin kuin intensiivisyyden tasolla haluat tänään pelailla, ja sitten tehnyt niin kuin peliporukat sit sen mukaan. Tai sitten terveystiedossa puhutaan siitä, että halutaan pitää tämmöisiä tyttöjä ja poikia omia seksuaaliterveyshetkiä, niin ajattelisin, että olisi hyödyllisempää se, että kaikki saa yhtäläiset tiedot kaikkien sukupuolien seksuaaliterveydestä, ja esimerkiksi poika oletetut saa tietoa kuukautisista tai tyttö oletetut saa tietoa vaikka peniksen toiminnasta. Ja sitten tämmöiset tyttöpoikaparit rankaisurauhoittumiskeinona,
niin minusta luo tämmöistä tarpeetonta vastakkainasettelua eri sukupuolien välille ja vahvistaa stereotypioita sitten siitä, että on vaikka tämmöisiä rauhallisia kilttejä tyttöjä ja villejä poikia. Monissa oppilaitoksissa on myös edelleen tämmöisiä sukupuolittuneita perinteitä ja toimintatapoja, niin näitäkin on hyvä katsoa kriittisin silmin ja haastaa niitä ja tuoda vaikka jossain opekokouksessa, vaikka tiedän, että se on raskasta olla siellä se vastarannan kiiski, niin tuoda esiin ne mielipiteensä, että miksi esimerkiksi meillä on tietty ajatus siitä, että Lucia-juhlassa sen päähenkilön tulisi edustaa jotain tiettyä sukupuolta, tai miksi vanhojen tanssissa parien pitäisi näyttää tietyltä, ja miksi se mukaan alentaisi joidenkin juhlailoa se, että ihmiset niin kuin käyttäisivät jotenkin erilaisia juhlavaatteita kuin mitä me oletamme heidän sukupuolensa olevan, kuten tässä oli tälle transsukupuoliselle käynyt valitettavasti kevätjuhlassa. Sitten tämmöisenä viimeisenä pointtina niin, on niin kuin hyvä tehdä yhteistyötä huoltajien kanssa asiassa, koska monesti huoltajiakin voi se lapsen ja nuoren sukupuoli-identiteetti ja mahdolliset muutokset siinä niin huolettaa. Ja joskus huoltajat voi myös toivoa, että opetus- ja ohjaustyötä tekevä ei ikään kuin menisi mukaan siihen lapsen kokemukseen ja tukemaan sitä. Niin näissä ajattelisin, että on tärkeää toki antaa huoltajille mahdollisuus sanottaa ne huolensa, mutta sitten tarjota tietoa ja tukea ja niin kuin vinkata semmoisille hyville tietolähteille, kuten SETAN tai sukupuolen moninaisuuden osaamiskeskuksen pariin. Mutta sitten voi olla myös, että nämä samat huoltajat suhtautuu näihin vähän kriittisesti, niin silloin on niin kuin hyvä hyödyntää oppilaitoksen moniammatillisia yhteistyöverkostoja, jos tietää, että sieltä löytyy asiantuntemusta tähän asiaan. Mutta ensisijaisesti ajattelisin, että meidän pitää aina pitää mielessä sen lapsen paras. Ja joskus se lapsen paras voi olla se, että me pyritään mieluummin oppilaitoksessa tukemaan sitä, että edes siellä se lapsi tai nuori saa olla oma itsensä ja saa edustaa sitä sukupuolta, mitä hän onkin, jos hän ei siihen sitten niin kuin kotona saa mahdollisuutta. Tämmöisiä vinkkejä meillä oli tässä vaiheessa. Ja nyt Sari, onko meillä siellä Padletissä? Joo, täällä on tullut kolme tämmöistä oikeastaan aika hyvin niin kuin eri näkökulmista. Eli yksi kommentti, että asia on lähes kokonaan yksittäisen opettajan jaksamisen ja osaamisen vastuulla. Ja tämä on tosi ikävä asia, kuten millä me aloitettiinkin tuossa, niin opetussuunnitelmat jo sanoo, että se pitäisi olla osa sitä niin kuin koko niin kuin opetuksen koulun toimintaa. Ja siinä sitten lähinnä, että onko itsellä resursseja viedä sitä sinne niin kuin koulun johdolle, että näihin asioihin pitäisi niin kuin kiinnittää huomiota, tarvittaisi koulutusta henkilökunnalle, tai että miten se näkyy esimerkiksi tasa-arvo- ja yhdenvertaisuussuunnitelmassa tai oppilashuoltosuunnitelmassa nämä asiat. Sitten oli toinen kommentti, että henkilökohtaisesti olen liimannut esim. Asiaan liittyviä tarroja, pieni teko, mutta se on iso vaikutus. Eli tällä tavalla niin kuin tuoda esiin, että on olemassa sellaisena aikuisena, jolle ehkä voi tulla puhumaan. Eli tämä oli ihan hyvä vinkki, että sama kuin miten Tiina sä sanoit siitä, että ylipäätänsä, että puheessa tuodaan kukaan se moninaisuus esille, niin myös tämmöisiä pienen niin kuin vinkkejä, että laittaa jonkun tarran tai ylipäätään tuo esiin se, että mun kanssa voi keskustella näistä asioista, jos joku niin kuin kokee tarvetta. Ja sitten taas, miten voisi rohkaista nuoria puhumaan asiasta, on oikeastaan semmoinen kysymys, mitä me ei ihan suoraan tässä käsitelty, mutta mä ajattelen siinäkin, että juuri se, että itse aikuisena tuo esimerkkiä siitä, että miten niistä puhutaan ja ylipäätänsä, että niistä ei puhuta aina niin kuin jonain poikkeuksena tai erikoistilanteena, vaan osana niin kuin ihmisyyden kirjoa. Eli meillä on erilaisia ihmisiä, joilla on erilaisia ominaisuuksia ja se ei ole sellainen joku erikoistapaus se, että puhutaan vaikka sukupuolen moninaisuudesta, niin mä ajattelen, että se voisi ehkä rohkaista myös nuoria. Ja se, että ollaan tosi tarkkana sen suhteen, että miten ne niin kuin muut oppilaat, opiskelijat suhtautuvat. Jos siellä tulee sellaista irvistelyä tai niin kuin
kiusaamismeininki tai muuta, niin siihen pitäisi sitten puuttua tosi niin kuin sillai tiukasti, ja että nämä ei ole sellaisia asioita, missä niin kuin lasketaan leikkiä, vaan keskustellaan, että mitä niin kuin ajatuksia ne nyt herättää, miksi jollain on vaikka tarve sitten niin kuin mitätöidä sen toisen kokemusta tai käyttää sitä jonain lyömäaseelle. Tämmöisiä mietintöjä mulla tuli, mutta tuliko sulle jotakin näihin? No, mä mietin, tunnistan myös itse tuon, että monesti on tuntuu olevan yksittäisen opettajan harteilla se asian edistäminen, mikä on tosi tosi valitettavaa ja kuormittavaa, niin jotenkin rohkaisisin myös etsimään sitä, että monesti oppilaitoksessa ei välttämättä itse ole aina se ainut, vaan että jos sieltä saisi itselleen edes semmoisen parin henkilön tukiporukan löydettyä, sekin jo auttaa sitä, että ei koe olevansa pelkästään se ainut. Ja siinä ihan samalla lailla toimii just se, että välillä kun voimavarat riittää, niin tuo sitä asiaa esille henkilökunnan kokouksissa, jolloin muut tietää, että tämä asia on mulle tärkeä, ja sitten vaikka ilmaista se, että toivoisin, että niin kuin mulle tultaisiin keskustelemaan, mun kanssa keskusteltaisiin näistä asioista, tai se, että kun niitä on niitä vaikka sateenkaarilippuja joillakin omien työhuoneiden tai luokkien ovilla, niin silloin henkilökunnan jäsenetkin voi löytää sen, että hei, toi on myös semmoinen turvallinen ihminen, jonka kanssa lähteä niin kuin näitä asioita edistämään. Että se olisi se, että se voi tuntua kiviseltä tieltä, mutta kyllä niitä ihmisiä monesti sieltä aina sitten, kun pintaa vähän rapsuttaa, niin onneksi löytää. Ja yksi ehkä vielä sille, että sit löytää myös, jos ei löydä omasta oppilaitoksesta, niin sosiaalisessa mediassa ja muualla on kumminkin niinku ryhmiä, joissa on sit samanhenkisiä opettajia, ohjaajia, joista sit saa sitä vertaistukea ja myös semmoista kollegiaalista, niinku, ikään kuin, että ei ole yksin niiden asioiden kanssa. Et kannattaa myös niinku ehkä katsoa, että jos haluaa liittyä joihinkin sellaisiin verkostoihin, että et on on niin kuin esimerkiksi opinto-ohjausta yhdenvertaisesti ja sitten on niin kuin feministiopettajia ja on niin kuin monenlaisia tämmöisiä tasa-arvo yhdenvertaisuusryhmiä vaikka Facebookissa. Ja laitaks muuten tuon seuraavan dian, se onkin viimeinen dia. Niin tästä, että kannustan myös, niin kuin tässä on vain muutamia tämmöisiä mainintoja Instagramista esimerkiksi, niin itse olen oppinut tosi paljon seuraamalla semmoisia niin kuin aktiivista, jotka puhuu vaikka sukupuolen moninaisuudesta, erilaisista niin kuin kokemuksista, miten niitä asioista olisi hyvä käsitellä. Ja itse asiassa tässä, kun on kuva Mona Blingistä, niin häneltähän tuli tosi hyvä kirja transasioista just ulos, missä on todella hyvin selitetty mun mielestä asioita auki, että mistä on kyse ja minkälaisiin niin kuin asioihin transtaustaiset ihmiset voi törmätä elämässä, ja miten saataisiin tästä maailmasta parempi sille, että huomioitaisiin niin kuin erilaiset ihmiset. Minä kiitän, tämä oli hyvin tämmöinen ajatellut, että me kerromme, ja toivottavasti siitä on jotakin iloa teille. Ja siellä oli sitten varmaan, olikohan siellä viimeisessä diassa, oli sitten vielä meidän yhteystiedot, tässä kipruttelet sen esiin, jos joku haluaa olla yhteyksissä vielä. Siellä. No. Täällä. Kyllä. Ja tuossa oli myös noita meidän pitkä lähdeluettelo, ja ollaan pyritty tosiaan, sekin voi olla myös semmoinen, että jos tuntee olevansa yksi asioiden kanssa, niin joskus oppilaitoksissa auttaa se, jos on heittää jotakin tutkimusta tiskiin asioista, niin suosittelen kyllä lämpimästi tutustumaan noihin tutkimuksiin.